Hirveästi puhutaan ja pelotellaan siitä, että miten nyt, että tuleeko tämä robotisaatio ja vie meidän kaikkien työpaikat ja miten meidän kaikkea oikein käy. Ja tämä tietty heijastuu myöskin ohjelmistorobotiikkaan. Eli pelätään, että juuri sillä kun korvataan sitä manuaalista rutiinityötä, niin tarkoittaako se, että työt vähenee? No, asia on aika uusi, eikä tätä kauhean paljon ole vielä tutkittu, mutta mitä yleisimmät neutraalit tutkimukset kertoo on se, että vaikutus henkilöstöön hyvin laajamittaisissakin käyttöönotoissa on ollut korkeintaan 5–7% luokkaa. Eli ei puhuta mistään, ei puhuta todellakaan siitä, että me halutaan tehdä tällä ihmisiä työttömäksi, vaan halutaan tehdä siitä työpäivästä tietotyöläiselle oikeasti mielekkäämpää ja valjastaa se ihmisen äly tekemään sitä, missä sitä ihmisen älyä vaaditaan.